Hyvää seminaaripäivän jatkoa ja terveisiä sieltä Tampereelta, missä olen työskennellyt vuodesta 2002 alkaen tosiaan tämän RAI-järjestelmän parissa kokopäiväisesti sen jälkeen, kun Rauha Heikkilä sen pestinsä minulle testasi. Palvelurakennetta on uudistettu vauhdilla myös siellä Tampereella. Viime vuoden lopussa olimme vielä laitoshoitoa, mutta tämän vuoden alussa on aloittanut kaksi uusi tuotantoaluetta, tai kolmekin, mutta kaksi, mitkä liittyy tähän RAI-järjestelmän käyttöön. Eli laitoshoidon alueella aikaisemmin olleet sairaalaosastot ovat siirtyneet sairaala- ja kuntoutuspalveluihin, ja kotihoito- ja asumispalvelut ovat yhdistyneet yhdeksi tuotantoalueeksi. Näihin asumispalveluihin kuuluu vanhainkotihoito, oman tuotannon tehostettu palveluasuminen ja palveluasuminen. Tämä asumisen tuotantoyksikkö on minun nykyinen toimialueeni. Minua on hieman jännittänyt, melkeinpä suorastaan ahdistanut tämä esityksen aihe, jos te odotatte nyt jotain aivan suuremmoista, koska täytyy todeta, että emme kaikin puolin vielä ihan millään huipputasolla ole, mutta esityksen tarkoitus on kertoa, miten olemme hyödyntäneet tätä RAI-järjestelmää myös palkitsemisessa. Ja tätä tietoa esitellään sieltä entisen laitoshoidon alueelta, eli menneestä historiasta ja erityisesti Koukkuniemen vanhainkodista ja myös Rauhaniemen sairaalasta. Ja tämä alue näkyy ympyröitynä tuossa diassa ellipsin muotoisena keltaisena ympyränä. Eli olemme tuolla kauniilla paikalla Näsijärven rannalla. Tuossa vilahti jo sama kuva, mitä Rauha näytti, mutta vielä tuolla lintuperspektiivistä katsottuna. Ja tosiaan Rauha jo mainitsi tästä RAI-historiasta ja sen verran, että itse työskentelin sairaanhoitajana tuolla yhdellä niistä pilottiosastoista. Ja sanotaan, että sydämen kyllyydestä suu puhuu, eli minulla olisi valtavasti kerrottavaa, miltä se tuntui järjestelmää vahvasti vastustaneesta sairaanhoitajasta. Ja näinkin voi käydä. Historia Koukkuniemen alueella on vanhaa, kuten tästä kuvasta näette, sieltä 1800-luvulta on lähdetty. Ja tässä sitten taustatietoja sieltä Koukkuniemen vanhainkodista. Tässä esityksessä Koukkuniemen osalta käytän sitä aineistoa, jolloin kaikki jo olivat mukana tässä järjestelmässä, eli sitä 2006 jälkimmäistä aineistoa ja sitten toisaalta tätä viimeisintä saatavilla olevaa. Valtakunnallinen tavoite näkyy tässä Koukkuniemen vanhainkotipaikkojen voimakkaassa vähentymisessä. Eli tuolloin oli vielä yli 800 arviointia. Viime vuoden lopussa reilu 500, ja tuolla on sitten laitettu, mikä on meidän paikkamäärä tällä hetkellä, eli 460 asukaspaikkaa. Miesten ja naisten osuus, siinä on pientä vaihtelua, mutta tämä naisten osuus on ollut koko ajan suurempi. Keski-ikä on noussut ja on tällä hetkellä hieman korkeampi kuin vanhainkodeissa Suomessa keskimäärin. Ja tässä vähän tarkemmin sitä ikäjakaumaa, mistä nähdään, että juurikin näiden iäkkäiden 85, 90 ja yli 90-vuotiaiden asukkaiden osuus on lisääntynyt. Ja hieman meidän asukkaiden toimintakykyvertailuja. Lähinnä näiden fyysisen hierarkkisen ADL-mittarin ja älyllisen toimintakyvyn CPS-mittarin avulla. Eli nähdään, että
keskimääräinen fyysinen toimintakyky tällä mittarilla on heikentynyt. Eli tällä hetkellä keskiarvo on 4,3 tällä 0-6 asteikolla. Älyllisen toimintakyvyn heikkeneminen ei ole ihan niin voimakasta ollut, mutta suunta on kuitenkin siinä toimintakyvyn alenemaan päin. Sitten on katsottu vielä vähän tarkemmin, paljonko on näitä vaikeita toiminnan vajeita. Siinäkin tämä fyysisen toiminnan vajeen lisääntyminen näkyy selkeämmin. Eli 63% arvioiduista asiakkaista tämä hierarkkisen ADL-mittarin arvo on välillä 4-6. Täällä vielä on katsottu tuo, paljonko on kirjattu dementiadiagnoosia. Tässä tietysti voi olla, että ihan kaikkia diagnooseja ei ole kirjattu sinne RAI-järjestelmäänkään, mutta 74% se on viimeisessä aineistossa siellä löytynyt, mikä on enemmän mitä keskimäärin tuolla vertailutiedoissa vanhainkotien osalta. Dementialääkitys näkyy siellä 35%, ja äkkiseltään ajattelee, että huonostipa siellä hoidetaan. Mutta näin ei ole, Koukkuniemessä ei ole koskaan säästelty dementialääkkeestä, mutta tässä selitys löytynee siitä, että siellä on juuri niin paljon jo tätä vaikeaa älyllisen toimintakyvyn laskua, että ne asukkaat eivät enää hyödy lääkkeestä, sillä ei ole enää vastetta. Huomioiden myös, että niillä lääkkeillä on myös sivuvaikutuksia. No, vuonna 2011 laadittiin Tampereen laitoshoitoon tuotteistus yhteistyössä THL:n kanssa. Kliinisen asiakasrakenne RUK-3-4-luokituksen pohjalta. 7 kliinisestä pääluokasta muodostettiin 6 tuotetta. Ja muutos asiakasrakenteessa näkyy myös tässä kuvassa. Pari vuotta sitten fysioterapeuttiresurssia lisättiin huomattavasti, ja se näkyy siinä, että nyt aktiivisen kuntoutuksen tuotteeseenkin on kiinnittynyt 7% asukkaista. Kaikkein suurin tuote on vaativa perushoito, ja siihen kuuluvat juuri ne vaikeimmista fyysisistä ja kognitiivisista toiminnan vajeista kärsivät asiakkaat, joilla ei ole sellaista diagnoosia, hoitoa tai ongelmaa, joka olisi kiinnittänyt heidät noihin muihin tuotteisiin. Heitä on siirtynyt muun muassa tuosta muistisairaanhoitotuotteesta juurikin siitä syystä, että kognition alenema on vaikeampi kuin mitä on määritelty muistisairaanhoitotuotteen kriteereihin. Tämä toimintakykyä edistävä ylläpitävä arkiaputuotteen alaluokkaan PA1 kuuluvia asiakkaita ei juurikaan pitäisi enää olla ympärivuorokautisen hoidon piirissä. Ja tämä tavoite on ihan kiitettävästi meillä toteutunut, kun niiden määrä on vähentynyt 14% 2%. He ovat niitä asiakkaita, joiden pitäisi vielä toimintakykynsä puolesta selvitä muualla. Karkeasti katsoen tuota meidän kustannuspainokeskiarvoa voidaan päätellä, että asiakkaat käyttävät fyysisesti selviytyäkseen aikaisempaa enemmän henkilöstön voimavaroja. Tampereen kaupungissa on ollut tilaaja-tuottajamalli vuodesta 2007, ja tilaaja-tuottajan yhteistyöväline on palvelusopimus, johon on eri vuosina kirjattu erilaisia seurattavia kriteereitä RAIsta. Ja nämä ovat ohjanneet toiminnan tavoitteelliseen parantamiseen. Omia tuloksia on seurattu lähinnä valtakunnallisiin arvoihin sieltä RAI-vertailukehittämisen tietokannoista.
Yhtenä esimerkkinä tässä nyt tuo säännöllisen unilääkityksen systemaattinen vähentäminen. Silloin 2006 lähes 40% asukkaistamme käytti tai heille annettiin säännöllisesti unilääkettä, mikä tarkoittaa tässä vähintään 3 kertaa viikossa. Tästä yhtä esimerkkiä en voi olla mainitsematta. Siellä tosiaan sairaanhoitajan työtä tehneenä iltavuorossa toisen hoitajan parina siellä 43-paikkaisella osastolla iltapalaa ja iltayölääkkeitä jakaessa. Tämä toinen hoitaja hieman härissään tuli minun luokseni ja sanoi, että Leena, kun minä en saanut sitä pappaa hereille ottamaan sitä tätä yölääkettä. Ja yhdessä katsottiin, että no mikäs lääke se on, niin sehän oli se tenoksi. Ja sanoinkin, että olipa hyvä, että et saanut häntä hereille. Ja valitettavasti silloin vähän vielä meni enemmän kuin 3 kertaa, eli usein se oli jaettu ihan menemään joka ilta. Siitä on onneksi päästy, sitä systeemiä on purettu. Ja tosiaan tässä viimeisessä aineistossa tämä unilääkkeen käyttö on 26% ja siitä 22% on melatoniinia, jolloin niin kuin varsinaisen unilääkityksen osuus olisi 4%. Tosin olen kuullut, että viime aikoina melatoniinistakin on tullut tietoa, että sekään ei aivan haitaton lääke ole. No, sairaalaosastoja koskevaan palvelusopimukseen tilaaja toi tällaisen SLA-mallin, ja malliin sisältyvien tavoitetasojen toteutuessa tilaaja maksoi sairaalahoidolle palkitsemista varten budjetoidun rahan. Ja osa kriteereistä valittiin RAISTA, ja ne olivat laatuindikaattorit. Vuoteeseen hoidettavien potilaiden määrä, ei aktiviteetteja ja antipsykoottisten lääkkeiden käyttö ilman psykoottisia tai vastaavia oireita. Tätä viimeistä kriteeriä ei seurattu myös laitoshoidon sairaalaosastoihin kuuluneella Hatanpään psykogeriatrian osastoryhmässä, koska se indikaattori sisältää poissulkukriteerejä, mutta heillä oli sitten muita seurattavia kriteereitä. Nämä kriteerit ovat kuitenkin yhteydessä kiinteästi hoidon laatuun ja mittaavat sitä pätevästi. Tässä SLA-mallissa raja-arvot asetettiin lähinnä tarkastelemalla omia aikaisempia arvoja ja niiden perusteella määriteltiin tavoitearvot, jotka olivat yhteisiä kaikille osastoille. Samat kriteerit olivat käytössä myös vanhainkotihoidossa, mutta palkkio maksettiin omasta budjetista. Vanhaa aikaisempaa strategiaa on sovellettu myös palkitsemiseen sekä vanhainkoti- että sairaalaosastoilla. Ja sairaalaosastoilla nämä nimetyt paras parantajajärjestelmän RAI-kriteerit johdettiin sieltä SLA-mallista ja toiminnallisista tavoitteista. Ja tässä vaiheessa osastojen keskinäisestä vertailusta siirryttiin vertaamaan osaston toiminnallisia tuloksia sen omaan aikaisempaan suoritustasoon. Eli huomioitiin erilaiset profiilit, mitä osastoilla oli. Meillä on siellä ollut lonkkakuntoutusosastoa ja on osastoja, joissa on palliatiivisen hoidon asiakkaita. Eli hyvin erityyppisiä osastoja. Palkitseminen toteutettiin 2 vuodessa. Tässä näitä Rauhaniemen sairaalan vuoteeseen hoidettavien määrää ja miten siellä on onnistuttu vaikuttamaan siihen. Tässä tuo viimeinen aineisto on vuodelta 2013 johtuen siitäkin, että tämä palvelurakenteen uudistus lähti voimakkaasti sairaalaosastoilta jo siinä seuraavan aineiston vaiheessa, ja sairaalaosastot ovat siirtyneet käyttämään RAI-PAC, eli kuntoutus post-akuutti RAI-instrumenttia, ja siitä ei vielä vastaavia kriteerejä ole silloin ollut saatavissakaan. Osastot ovat tässä anonyymeinä ja satunnaisessa järjestyksessä.
Suurimmalla osalla näistä osastoista oli vielä paljon niitä potilaita, jotka olivat olleet siellä jo vuosikaudet siinä ympärivuorokautisessa sairaalahoidossa. Siitä huolimatta monella osastolla on huomattavasti pystytty vähentämään näitä vuoteeseen hoidettavien määrää. Tuo vasemmanpuoleinen osasto, sen voinen tässä tuoda julki, että se on juuri se meidän lonkkakuntoutusosasto, jossa vuoripotilaiden määrä on aina ollutkin pieni. Ja sitten näitä aktiviteetteja tai ei-aktiviteetteja, laatuindikaattori. Niin jos käännetään tämä asia, niin aktiviteettien lisäämisessä kaikki osastot onnistuivat, jotkut todella huikeasti. Osittain kysymyksessä lienee kirjaamisen tarkentuminen, mutta myös ihan toimintatapoja muutettiin. Eli täällä oikeanpuoleisella osastolla esimerkiksi siellä ihan systemaattisesti otettiin niitä potilaita sieltä vuoteesta ylös, mutta myös niitä aktiviteetteja lisättiin, niihin kiinnitettiin huomioon. Siellä jopa hankittiin sählymailat osastolle ja potilaat pelasivat kuka seisten, kuka istuen. Ja tämä oli semmoinen asia, mikä ylitti jopa meidän aamulehden uutiskynnyksen. SLA-malli on jätetty pois nykyisestä tämänvuotisesta sairaalapuolen sopimuksesta, ja he miettivät kriteereitä siellä muutenkin uudella tavalla. No, vanhainkotiosastojen parhaat palat järjestelmään. Strategiasta valittiin 3 aihealuetta, hoitotyön laatu, työhyvinvointi ja osaamisen kehittäminen. Eli palkitseminen kohdistui laatuun ja toiminnan ohjaamiseen vaikuttaviin tekijöihin. Samoin palkitseminen toteutettiin puolivuosittain ja myöhäisemmässä vaiheessa työntekijäedustus oli mukana kriteerien valinnassa. Samoin siellä vanhainkotipuolella RAI-kriteereihin kuuluivat aina nämä vuoteeseen hoidettavien määrä, ei aktiviteetteja, ja sitten näitä osastokohtaisten kehittämiskohteiden nostaminen RAI-tulosten pohjalta. Lisäksi on seurattu myös RAI-arviointien kattavuutta, arvioinnin valmistumista 2 viikon kuluessa ja juuri tätä palauteraporttien läpikäyntiä, hyödyntämistä, hoitosuunnitelmien laatimista RAIta avuksi käyttäen ja mietitty myös sitten, miten yhdistetään tässä rakenteisessa kirjaamisessa, mutta sitä ei ole tässä palkitsemisessa varsinaisesti seurattu. Sitten pieni väläys tuolta historiasta, eli kun se on meillä vanhaa, niin miltä näyttäytyi aktiviteetit ja toimintakyky silloin 30-luvulla lähes 100 vuotta sitten ja vielä 60-luvullakin toimintakyky näytti varsin hyvältä. Apuvälineitä ei juurikaan näy. Yhden kävelykepin huomasin tässä tällä asukkaalla. Mutta kahvia nautiskellaan posliinikupeista ja se kuppikin näyttää vielä lautasineen pysyvän ihan omassa kädessä. Ja mikä kans kiinnitti, niin pukeutumistyyli näyttää varsin yhteneväiseltä. Tässä sitten tämän hetken kuvia. Koukkuniemessä on ollut aina paljon virikkeitä aktiviteetteja. Viikoittain on edelleen jotakin tapahtumia, esiintyjiä, konsertteja, tanssia, elokuvia ja niin edelleen. Asukkaista muodostettu sointulinnut kuoro täytti viime vuonna 10 vuotta. Osastoilla on viriketyöntekijöiden ohjaamia tuokioita. Ja Koukkuniemen alueella on myös oma kirjasto. Arvokasta on, että noin 140 mummonkamarin vapaaehtoistyöntekijää käy tapaamassa asukkaita ja viettämässä aikaa heidän kanssaan. Kuvassa olevan leipurimummon kaltaisia asukkaita ei montaakaan enää Koukkuniemessä ole, vaan suurin osa on paljon apua tarvitsevia, mikä näkyy tosiaan tuossa alemmassa kuvassa pihamaalla otetussa tapahtumassa. Siellä tullaan pyörätuolien rollaattorin avulla. Mutta miltä sitten näyttää nämä Koukkuniemen laatuindikaattorit, niin vuoteeseen hoidettavien määrä on kutakuinkin pysytellyt tuossa 20% molemmin puolin. Tuolla 2006 vuonna meillä oli vielä 31 vanhainkotia
Ja useita niistä oli näitä hoivaosastojakin, joilla oli 43 asukasta. Ja niille osastoille siirryttiin sieltä niin sanotulta tavalliselta vanhainkorilta voinnin huonontuessa. Ja niillä osastoilla vuodepotilaiden määrä oli 60% ja jopa enemmänkin. Ja se tasaa tätä lukua, koska suurimmalla osalla osastoista kumminkin vuodepotilaiden määrä oli silloin vielä nolla. No sitten tässä näkyy, että pientä lisäystä on nyt tullut seurannasta huolimatta, ja siihen vaikuttanee se, että tässä palvelurakenneuudistuksessa sieltä meidän laitoshoidon sairaalaosastolta siirrettiin juuri nämä näitä kaikkein hauraimpia asukkaita sinne vanhainkotihoitoon, ja ulkopuolelta ei uusia otettu, ja samalla kun kokonaispaikkamäärää myös vähennettiin. Keskimmäisessä kaaviossa on vähän otettu tätä kuntouttavaa työtä. Tuo korkea palkki tuolla alkuvaiheessa kertonee siitä, että sitä ei ehkä osattu kirjata, mutta myös sitä, että toimintakyvyt olivat vielä suurella osalla niin hyvät. Kuten tuossa edellä mainitsin, niin aktiviteetteja Koukkuniemessä on yhteisiä aktiviteetteja ollut paljon, mutta se ei ole näkynyt täällä ainakaan näissä meidän asukkaiden arvioinneissa silloin alkuvaiheessa, mutta huomion kiinnittäminen asiaan, varsinkin just näiden PP-kriteerien kautta, on herättänyt henkilökunnan pysähtymään ja huomaamaan, mitä kaikkea aktiviteeteilla tarkoitetaan, ja paremmin etsimään itse kullekin merkityksellisiä asioita arjen rikastuttamiseksi. Ja tällä hetkellä, vaikka tämä vielä on yli 30%, niin se on huomattavasti parempi arvo, mitä vanhainkodeissa Suomessa keskimäärin. Tässä eräs palkittu vanhainkotiosasto. Siinä näkyy tämä arvo 0 vuodepotilaissa, mutta sitten yhtäkkiä on tullut tuommoinen lisäys, 24%. Ja tämä on pieni osasto ja pari asukastakin jo tekee äkkiä korkeinkin pylvään. Mutta tämä nousu liittynee siihen muutokseen, mikä tehtiin. Eli siinä vaiheessa ei enää siirrytty osastolta toiselle voinnin muuttuessa, vaan kaikki hoidetaan siellä omalla osastolla loppuun asti. Ja tämä oli tietysti vähän uusi tilanne myös henkilöstölle muuttaa toimintaansa sen mukaisesti, ja tuossa nähdään, että he onnistuivat siinä, ja sitten näissä viimeisissä aineistossa näkyy sitten taas ehkä tämä viime vuoden muutos ja myös se, että Tampereen kaupungin säästövelvoitteet ovat voimakkaasti kohdistuneet myös tähän henkilöstöön, ja sekään ei voi ihan olla vaikuttamatta asiaan. Mutta täällä tosiaan ihan huikeasti toimintaa miettimällä, toimintatapoja muuttamalla on sitä aktiviteetteja saatu asukkaille. Ja täällä mietin, että vuodepotilaiden ja ei-aktiviteettien suhde on mielestäni ehkä hieman tässä toisinpäin, koska vuodepotilaillakin voi olla paljon aktiviteetteja. Täälläkin ehkä niitä on, mutta niitä ei ole riittävästi, jotta ne sitten tulisivat näkymiin tuolla laatuindikaattoreissa. No tavoitteena, mitä tällä palkitsemisella on tavoiteltu, niin juuri sekä johtamisen, hoitotyön kehittämistä, näyttöön perustuvien toimintatapojen käyttöönottoa ja kaiken kaikkiaan tavoitteellista toimintaa. Vaikuttavuutta, kustannustehokkuutta, laadun kärsimättä, palveluiden oikeaa kohdentumista, oikea-aikaisuutta. Missä asioissa sitten se näkyy positiivisena? Niin todella se näkyy monessa asiassa. Toimintaa seurataan, toimintatapoja on muutettu ja kaiken kaikkiaan toimitaan tavoitteellisemmin. Iloitsen siitä, että lähiesimiehet ovat aktivoituneet. Palauteraportit käydään huolellisesti läpi, mietitään niiden pohjalta osastojen kohtaisia kehittämisalueita, asetetaan tavoitteet sille, seurataan arviointien ajantasaisuutta, oikeellisuutta. Toki meillä parannettavaa vielä siinä paljon, mutta ollaan hyvin päästy taas eteenpäin.
ei niin hyvää, että jotain huonoakin. Ainahan täytyy jotain huonoakin kaivella näistä asioista. Eli ainakin tuo aluksi sairaalaosastoilla, että seurattiin niitä samoilla tavoitetasoilla, niitä kriteereitä. Ja sitten tietysti, että kun keskitytään tiettyihin laatukriteereihin, niin palveleeko se kokonaisuutta? Onko laatu parempaa paperilla? No toisaalta tuo, että ne arvot ovat nyt hieman taas huonontuneet, niin se kertonee sen, että siellä on rehellisesti ne asiat sinne arviointeihin kirjattu. Eli toisaalta tuo, että toiminnan muutos ei välttämättä ole pysyvää. Jotkut ovat saattaneet kokea hieman kateutta ja turhautumista, kun ovat parhaansa tehneet ja ponnistelleet, ja silti on jäänyt se palkinto saamatta. Näin silloin, jos se koetaan itseisarvona tuo kilpailu. No miten sitten jatkossa? Eli kuten jo tuossa tuli kerrottua, meidän organisaatio on muuttunut todella suuresti vuoden vaihteessa, ja ei ole vielä määritelty tarkempia yhteisiä kriteereitä toiminnan seuraamiselle palkitsemiselle. Palvelualoista siirrytään enemmän kuitenkin hoitoketjuajatteluun ja toiminta halutaan nähdä kokonaisuutena siten, että asukkaalla olisi oikeus saada parasta riippumatta siitä, mikä asumismuoto hänellä on. Pyritään tavoittamaan myös ne asiakkaat, jotka eivät ole vielä minkään palvelun piirissä, ja tarjoamaan sopivia aktiviteetteja myös heille ja ylläpitämään heidän toimintakykyään. Mutta RAI-järjestelmät ovat juurtuneet jo tukevasti Tampereelle, ja sitä tietoa, niiden tietoa tullaan varmasti edelleen jatkossakin hyödyntämään. Ja syksyllä siirrymme RAISOFTin nettiversioon, mikä myös antaa työvälinettä tarkastella näitä tietoja eri järjestelmissä, mitä meillä nyt siellä on käytössä. Ja ne ovat siellä sitten ne instrumentit samassa ympäristössä. Henkilökohtainen tavoitteeni on entistä enemmän tukea juuri lähiesimiehiä heidän RAI-osaamisensa syventämisessä. Mutta joka tapauksessa tämä uusi nuori organisaatio on lähtenyt jo rohkeasti kulkemaan kohti yhteisiä tavoitteita. Kiitos.